Nyt tulis ylös asti. Ala. Kato, potki. Sulla sentään potki. Ala. Mulla tuo lätyskä ei kauheasti potki. Ennen kuin se on ylhäällä. Tää saattaa olla seinä. Ihan turhaa. Kellaa vaan vauhillas. Kiku potki. Joo, tää ei oo ruijan pakas. Se on seiti tai puuska. Mikä tää? Pyrstystäkin. Tää on näitä, kato näitä. Hyi helvetti. Tuoruskahan tuo on. Ei olekko, tää on joku vitun liman. Mikä vittu tuo on? Hyi helvetti. Tää on matikka. No näyttää ihan matikalta. Ei noita helvettiä. Kato mikä suu. Näytä, käytä ylhäällä vielä. Käytä ylhäällä vaan. Mikä sillä on suussa? Ei mikään, kun sä paineenvaihto on aika raju. Vittu, tää on ruma. Lähet töppiin. Mikä lie oo? Vittu se on tää sähkäri. Tässä tulee kieli ulos, kun se on nyt johtunut. Kato, silmäkki pullottaa. Kun sä kato paino, vittu antaa kun tuo kiinni. Eikä anna.